Tervetuloa tähän meditaatioon, rentoutushetkeen, jonka tarkoituksena on auttaa sinua lieventämään stressiä. Muista, että tämä hetki on nyt vain sinua varten. Voit rentoutua ja vapauttaa mielesi. Voit istua tai maata mukavassa asennossa. Pääasia, että asento on sellainen, joka tuntuu sinusta hyvältä tässä hetkessä. Sulje silmäsi kevyesti ja ota pitkä, syvä hengitys sisään. Ja puhalla hitaasti suun kautta ulos. Toista vielä. Vedä ilmaa nenän kautta sisään. Puhalla suun kautta ulos ja päästä irti samalla kaikista jännityksistä kehossa ja turhista asioista mielessä. Lähde huomioimaan kehosi tuntemuksia. Ehkä tunnet jännitystä jossakin osassa kehoa, otsassa, hartioissa, käsissä, kasvoissa, jaloissa. Päästä irti kaikesta kehollisesta jännityksestä. Kuvittele, että pehmeä aalto kulkee kehosi läpi päästä varpaisiin ja sulattaa kaiken jännityksen. Keskity hetkeksi vielä hengittämiseen. Hengitä hitaasti sisään ja ulos. Ja tunne, miten hengitys rentouttaa kehoasi aina vaan enemmän. Kehosi ikään kuin kevenee jokaisella uloshengityksellä, kun se päästää irti jännityksestä kehossa ja turhista asioista mielessä. Lähdetään pienelle mielikuvamatkalle. Kuvittele, että seisot virtaavan joen äärellä. Kädessäsi on puunlehti, joka symboloi kaikkia huoliasi, kiirettäsi ja kaikkea, mikä painaa mieltäsi. Laske tämä lehti veteen ja katso, miten se kelluu pois virran mukana, kauemmas ja kauemmas, kunnes se katoaa. Tässä hetkessä kaikki on hyvin. Toista nyt hiljaa mielessäsi seuraavat lauseet. Päästän irti siitä, mitä en enää tarvitse. Olen kevyt ja vapaa. Kehoni ja mieleni on levollinen tässä hetkessä. Vedä vielä yksi syvä hengitys sisään ja hitaasti ulos. Tunne tämä
rauhantila tässä hetkessä. Ja ennen kuin avaat silmäsi, päätä, että viet tämän rauhan tunteen mukaasi tässä päivässä. Kun olet valmis, avaa silmäsi pehmeästi. Katso ympärillesi ja huomaa, että kaikki on hyvin.